koitetaan rakentaa se asento luiden ja jänteiden varaan, eikä käytetä lihasvoimaa juuri ollenkaan. Että, ja sitten kierrolla siitä lähdetään tasapainottamaan sitä. Ja niin kuin kaikissa muissakin asennoissa, niin se asennon tasapaino ja rentous on kaiken A ja O. Siitä lähdetään liikkeelle. Ja ase sitten tasapainottaa sen asennon siinä, että pysytään paikalla. Kylki sinne suoraan ampumasuuntaan ja jalat on noin hartian leveydellä. Ja siitä sitten lähdetään rakentamaan sitä, ja mikä on niin kuin luontainen tapa seistä, niin se olisi semmoinen niin kuin lähtökohta siinä. Kyllä siinä aika mutkalla ollaan, ja nykyasennot on sellaisia, että aika isolla kierrolla saadaan, vartalon kierrolla saadaan siihen se niin sanottu pito, eli ase pysyy paikallaan sitten. Että kyllä siinä joudutaan kyllä niin kuin ehkä aluksi vähän epämiellyttäviäkin asentoihin menemään, että saadaan se kuitenkin lopun perin rento ja hyvä asento. Ja tästä näkyy, että asento on hyvin rakennettu luiden varaan ja lantio on työnnetty eteen. Ja täältä tulee aseen paino kyynärpäästä lantioon ja siitä jalkaa. Ja tämä käsivarsi on aika lähellä tämän jalan painopistettä. Siitä saadaan sellainen hyvä tuki. Ja tässä nyt on aika hyväkin tämä linja täältä jalasta tänne käsivarteen. Se joillakin tämä käsivarsi on vähän enemmän pystyssä, mutta aseen paino selkeästi pitää sen painon tässä jalassa suoraan alaspäin. Tasapaino. Vasen jalka, eli tämä tukijalka, niin se on pönkkänä tuossa käytännössä niin kuin melko lailla poikittain ampumasuuntaan. Ja sitten taas toinen jalka on sitä kääntelemällä käännös vähän niin kuin sisään ja ulospäin sitä. Noin, kun sitä kääntää, niin sit samalla lantion asento muuttuu siellä. Niin sillä voidaan hakea sitä lantioon sitä jämäkkyyttä. Ja toisaalta täällä jalkaterien asento pitäisi olla aika semmoinen luonnollinen. Jotkut kun kävelee niin, että jalkaterät on sisäänpäin, niin silloin ampuma-asennossakin se jalkaterien asento voi olla sellainen. Ja jaloilla tähdätään, että lantio pysyy suoraan kohti ampumalinjaa ja ase pysyy samassa linjassa, että lantio ei saa lähteä aukeamaan tällä tavalla tänne näin, koska silloin menetetään se tärkeä tukipiste tässä näin niin kuin lantio. Niin, tästä nähdään, että ase on taas täällä niin kuin tällä tavalla vartalon sisällä täällä, että se on saatu tällä kierrolla painopiste tänne. Jos tämä ampuja seisoisi suorassa, niin asenpaino jäisi tuonne vartaan ulkopuolelle ja sillä tavalla menetetään se tasapaino. Taas joudutaan pitämään lihaksilla niitä kiinni. Tässä on hyvin tuossa näkee, että on aika iso mutka täällä, että saatu se vartalo kiertymään oikein tavalla. Ja tämmönen mutka, se vaatii sitä, että sitä fyysistä reeniä pitää olla muutenkin. Muuten me rikotaan tää ampuja ennen kuin se on aikuisiässä.